tervetuloa! Tämä on Studio Partakas. Niin kuin huomaatte, mulla ei ole mitään siistiä kokonaista studiohuonetta käytettävissä, vaan mulla on tää yksi pieni nurkkaus, missä kaikki taika tapahtuu ja video lähtee maailmalle. Niin kuin huomaatte, tää ei ole mikään aivan kauhean viihdyttävä työpiste oleskella, joten nyt siihen tulee isoja muutoksia. Tehdään tästä mukavampi olla. Ehkä se voi vaikuttaa jopa siihen, että alkaa tulee parempia videoita jatkossa. En lähde tässä nyt kertoa kaikkea, mitä tähän tehdään, vaan mä mieluummin näytän sen teille. Eikä aleta purkamaan ja sitten kasaamaan uutta. Nyt mennään! Ei se auta. Tämä ei voi jäädä tähän. Siitä tulee musta seinä. Eiköhän laiteta maalipintaan. Voi olla, että vaatii vielä ainakin toisen kerroksen. Annetaan kuivua ja vedetään uudestaan. Seitsemän kerrosta sitä lopulta tuli. Nyt nukkumaan ja aamulla katsotaan, onko se muuttunut mustaksi. Maali on nyt yön saanut kuivua. Näyttääkö se teidän mielestä mustalta? Mun mielestä tuli aika hyvä 7 kerrosta lopulta. Siihen maalia tuli. En halunnut jättää sitä vajaaksi, joten sinne meni iso purkki löträämisessä. Seuraavat vaiheet me tarvitaan pirun paljon tämmöstä kapeeta puurimaa. Ei löytynyt metritavarana tarpeeksi halapana, tarpeeksi tummaa puuta, joten se vedetään tummalla, ruskealla öljyllä. Katsotaan minkä näköistä siitä tulee. Sen lisäksi totta kai onhan tää meikäläisen pelistudio, joten valoja tulee mukaan. Lähdetään kattoo, minkälainen rimotus tohon saadaan aikaiseksi. Nyt alkaa olla jo jotain valmistakin seinällä. Homma on edennyt siihen vaiheeseen, että... Ai että kun värikästä valoa! Seuraavaksi aletaan lyömään rimoja tuohon päälle ja sen jälkeen näkee, onko seinä vieläkin värikäs. Toivottavasti nuo valot tulee sieltä kivasti läpi, mutta se nähdään kohta.
itse tein. Sitten seuraavaan vaiheeseen. Eli syömään. Sitten jatkuu tein. Ei sinne, ei, tänne. Tämä nurkkaus oli nyt projekti. Tuo ei kuulunut siihen. Hei, tämmönen siitä nyt tuli. Pienen budjetin omin käsin tehty kotistudio. Mitä ootte mieltä? On se ainakin hienompi mitä se oli aikaisemmin. Niin kuin huomaatte, siinä on vielä kauhea määrä tilaa, mihin voi jotakin laittaa, jotain sisustusjuttua, jotain valoja, jotain hässäkkää, ihan sama mitä. Laittakaa kommentteihin, jos teillä on mielessä jotain, mitä haluaisitte, että jatkossa videoilla tuosta seinältä löytyy. Voi olla, että semmosia sinne hankin. Tai sitten teidän ehdotukset on niin surkeat, että joku itse päättämään, mitä sinne laitetaan, mutta tää oli meidän pikkustudion remppa. Toivottavasti viihdyt mukana seuraavalla kerralla. Eiköhän me taas NRiä pelaita. Pelaa. Mitä mä sanoin? Kuuliks sä? Pelaas. Jotenkin noin. Mitä mun piti sanoa? Mun piti sanoa, että ensi kerralla pelataan varmaan NRiä. Onnistu kerralla purkkiin, se oli täydellinen otos. Ensi kertaan, moi moi! Vähän